Zombit, elävät kuolleet. Alun perin voodoossa zombit on ollut tällaisia henkiin herätettyjä kuolleita. Eikä siis todellakaan näitä Hollywoodin aivoja syöviä otuksia. Mä oon itse sitä mieltä, että usein totuus on fiktiota ihmeellisempää. Nimittäin maailmasta löytyy useita ihmisiä, jotka on herännyt henkiin kuolleista. Ja siitä me puhutaan tänään. Ja hei, mun nimi on Petra, tervetuloa mun kanavalle. Jos sä oot uusi täällä, niin muista seuraa ja muista tykkää tästä videosta. Nyt sitten päivän aiheeseen. Kuolleista henkiin heränneet ihmiset on yllättävää kyllä niin aika yleinen ilmiö. Ja sen verran yleinen tää on, että tälle löytyy jopa lääketieteellinen termi Lasarus-ilmiö. Tää Lasarus-nimi tälle ilmiölle tulee siis tästä Raamatun tarinasta, jossa Jeesus herätti Lasaruksen henkiin hänen olleen kuolleena 4 päivää. Lääketieteellisesti dokumentoituja Lasarus-ilmiöitä on vaan noin 60. Mutta tarinoissahan näitä on tietenkin paljon enemmän. Suomessakin näitä tapauksia on 5, mutta valitettavasti näissä Suomen tapauksissa niin nämä henkilöt on kuollut uudestaan seuraavien minuuttien tai tuntien aikana siitä henkiin heräämisestä. Lasarus-ilmiön kuvaus on se, että sillä tarkoitetaan sydämen uudelleen käynnistymistä ilman elvytystä tai sitten reilusti elvytyksen lopettamisen jälkeen. Eli oleellista tässä on se, että sut on siis oikeasti todettu jo kuolleeksi ja porukka on luovuttanut sun suhteen, mutta sieltä sä vielä nouset uudelleen henkiin. Kukaan ei oikein keksinyt tälle ilmiölle mitään järkevää syytä, mutta totta kai muutamia teorioita tästä on pyöritelty. Tällä hetkellä uskotaan, että todennäköisin syy spontaaniin henkiin heräämiseen on se, että elvytyksen aikana keuhkoihin kertyy painetta siitä ilmasta, mitä sinne sisään pumpataan. Ja tämä paine sitten estää verenkierron ja sydämen pumppauksen sen elvytyksen aikana. Sitten elvytyksen jälkeen yleensä muutamien minuuttien päästä keuhkot tyhjenee. Ja tämän seurauksena sydän pystyy taas pumppaamaan verta. Ja sitten tässä tilanteessa vähän vaikuttaa siltä, että se tyyppi vaan heräisi itsestään, vaikka se elvytys oli tietenkin se syy. Ainoa vaan, että joskus tämä Lasarus-ilmiö ilmenee tuntien tai jopa vuorokausien kuluttua siitä, kun tämä tyyppi on alun perin julistettu kuolleeksi. Et miten tämän sitten selittää? Ja tästä me päästäänkin päivän ekaan tapaukseen. Nämä tapaukset sitten muuttuu hullummiksi, mitä pidemmälle mennään, eli muista katsoa tämä video loppuun asti. Aloitetaan tämä ensimmäinen läheltä kotoa. Suomalainen moottoripyöräkerho MC7 Flames oli kokoontunut heinäkuussa 2012 Pyhäjärvellä sijaitsevalle Emolahden leirintäalueelle, kun yhtäkkiä yksi kerhon jäsenistä sai sairaskohtauksen. Heti porukka ryhtyi toimimaan ja paikalle hälytettiin ambulanssi. Mutta 10 minuuttien elvytyksestä huolimatta tätä jäsentä ei saatu takas henkiin. Ja tämä mies todettiinkin paikan päällä menehtyneeksi sairaskohtauksen johdosta. Mutta sitten homma menee vähän oudoksi. Joku näistä kerholaisista yhtäkkiä huomasi, että vainajan nenä liikkuu. Ja hän huutaa sit ääneen, hei, ihan kuin tää vielä hengittäisi. Ensihoitajat sit ryntää siihen viereen tarkastamaan tilannetta ja toteaa, että nää on vaan tällaisia kuolemankouristuksia. Paikalle tilattiin tässä kohtaa ruumisauto ja tää vainaja lastattiin sinne kyytiin. Nämä ensihoitajat oli sitä mieltä, että suoraan ruumishuoneelle vaan, että tää on menetetty tapaus. Muut kerhon jäsenet sit vielä kerran kokoontuu tämän auton ympärille jättämään hyväiset heidän läheiselle ystävälleen. No auto siinä pihassa sit starttaa ja vainaja lähtee viimeiselle matkalle. Paitsi että hetken päästä hän nouseekin pystyyn sieltä arkusta. Tämän ruumisauton kuljettaja on varmasti mennyt saada siinä kohtaa sydänkohtaukseen. Mä olisin ainakin itse siinä kohtaa joutunut siihen toiseen arkkuun. No lennosta tämä kyyti sit vaihtuu siitä ruumisautosta ambulanssiin. Ja tämä mies äkkiä ajetaan Oulun yliopistolliseen sairaalaan jatkotutkimuksiin. Tämä tarina on mun mielestä aivan uskomaton. Tämä asianomainen mies, kelle tämä koko insidenssi tapahtui, ei kuitenkaan halua tulla tästä julkisuuteen. Kuitenkin hän ilmeisesti elää ihan normaalia, tervettä ja hyvää elämää nyt. 19-vuotias ranskalainen Angelo Hayes, tai ehkä ranskaksi lausuttuna Angelo Hayes, tunnettiin tällaisena motorheadina hänen kotikylillään. Hän ei siis muuta tehnyt kuin aili moottoripyörällään ympäri kyliä. Elettiin vuotta 1927, kun hän yksi kaunis päivä joutui traagiseen onnettomuuteen. Angelo lensi suoraan moottoripyörän tangon yli päädellä tiiliseinää. Ja siis siihen aikaanhan ei käytetty mitään kypäriä, vaan porukalla oli siihen aikaan tällaiset nahkakypärät. Voitte nyt sitten kuvitella, että suojaisiko tämä nahkakypärä mitenkään tässä onnettomuudessa. No ei tietenkään suojannut, vaan Angelon pää ja kasvot koki niin pahoja vammoja, että lääkärit totesivat suoraan, että ei me voida pelastaa häntä. Tämä Angelo oli siis ottanut todella pahaa osumaa. Ja tässä tilanteessa lääkäritkin ajatteli, että on parempi, ettei vanhemmat enää näe häntä tässä tilassa. Eli he ei sitten päästänyt enää näitä vanhempia näkemään omaa poikaansa. Vanhemmat sitten rupesi järjestämään näitä hautajaisia, mutta Angelon kuolema herätti siinä kohtaa myös vakuutusyhtiön kiinnostuksen. Nimittäin 2 kuukautta ennen hänen kuolemaa Angelon isä oli ostanut ihan jäätävän tapaturmavakuutuksen tämän pojan nimiin. Vakuutusyhtiö alkoi siis epäillä, että tämä olisi tällainen kavallusyritys. Ja tämä epäilys nousi erityisesti sen takia, että nämä lääkärit ei ollut selvittänyt kuolin syytä. Tämä firma sitten vaati, että hauta avataan, jotta voidaan varmistaa, että tämä poika on oikeasti kuollut moottoripyöräonnettomuudessa.
Ja vaikka vakuutusyhtiöt on vähän kieroja ja niillä on huono maine, niin tässä tilanteessa oli luojan lykky, että tämä vakuutusyhtiö puuttui peliin ja avasi sen arkun. Nimittäin kun tämä hauta avattiin, niin nämä lääkärit huomasivat, että tämä Angelon ruumis oli vielä lämmin. Ja tässä kohtaa tästä onnettomuudesta oli jo kulunut vuorokausia. Nämä lääkärit oli siinä kohtaa vähän kiusaantuneita ja totesivat, että okei, hups, meidän moka. Ja heidät vietiin äkkiä takaisin sinne sairaalan leikkaukseen. Ja nämä kolarissa saadut vammat saatiin korjattua. Sitä mä kyllä mietin, että miten ei silloin ekalla kerralla viittynyt edes yrittää. Ehkä se lääkäri oli vähän laiskalla tuulella ja se oli silleen, tässä oli liikaa hommaa. Mutta tämä Angelon tarina päättyy hyvin, hänestä tuli terve ja jopa julkis. Ja julkisuuden myötä hän sitten kehitti tällaisen arkun, jossa oli erilaisia viihdykkeitä. Esimerkiksi vessa ja radiopuhelin. Ja tää ihan siltä varalta, että jos joku sattuisi kokea saman kohtalon kuin hän. Marjorie McCall eli 1700-luvulla Lurganissa. Tämä sijaitsee Pohjois-Irlannissa ja siellä hän eli hänen miehensä tohtori John McCallin kanssa ja heidän lastensa kanssa. Tämä oli oikein sellainen ihana happy family, kunnes he kohtasi tragedian, kun tämä Marjorie sairastui kuumetautiin. Ja pian hän myös menehtyi siihen. Tämä kuumetauti aiheuttaa sormien turpoamista, ja tästä syystä tämä Marjorien vihkisormusta ei lähdetty koittaa edes poistaa. Tämä Marjorien vihkisormus oli oikein semmoinen hieno ja kallis. Mutta tosiaan ne sormet oli turvannut ja tämän taudin leviämisen pelosta, niin tämä Marjorie jouduttiin sitten hautaamaan hyvin nopeasti tämän sormuksen kanssa. No, ei kulunut aikaakaan, kun tämä sana kiiri tästä. Ja samalla kylän pitkäkyyntiset sai vihjeä tästä rikkaan tohtoripariskunnan vaimon kuolemasta. Ja tietenkin tästä sormuksesta, joka oli jätetty sinne sormeen. He sitten päätti lähteä ryövästä hautaa. Yön pimeydessä he sitten hiipi sinne hautausmaalle, kaivoi tämän arkun ylös ja koitti irrottaa sitä sormusta, mutta se ei lähtenyt. Koska ne sormet oli tosiaan niin turvonnut. Nämä ryövärit sitten katsoi siinä hetken toisiaan ja totesi, että otetaan se koko sormi. He oli silleen, että ei kuolleet tarvii sormia, että nyt se veitsi esiin. Mutta kun tämä veitsi kosketti Marjorien sormea, niin sillä sekunnilla Marjorie alkaa huutaa ihan täysiin. Ja samalla hän nousi sieltä arkusta istumaan. Tässä kohtaa ne varkaat on silleen, oh hell no, ja ne lähtee heti juoksemaan pois paikalta. Ja tarina ei kerro, että saatiinko heitä ikinä kiinni. Mutta joka tapauksessa Marjorie sitten nousee sieltä arkusta ja talusti kotiinsa, missä tämä perhe on suremassa hänen kuolemaan. Hän sitten meni siihen ovelle ja koputti siihen oveen. Siinä kohtaa John oli siellä sisällä silleen, että toi kuulostaa ihan Marjorien koputukselta. Mutta mä oon varmaan itse sekoamassa tässä, koska hän on kuollut. Mutta eipä ollut. Hän avaa oven ja valahtaa kalpeeksi. Marjorie on back. He sitten jatkoi perhe-elämää ihan normaalisti eteenpäin. Ja Marjorien hautakivessä lukee aika osuvasti, että eli kerran haudattiin kahdesti. Näitä vastaavia tarinoita on yllättävän paljon. Nämä kulkee nimellä Lady ja Sormus ja näitä on kerrottu ainakin Englannissa, Skotlannissa ja Saksassa. Joko tästä on tullut sellainen urbaani legenda, tai sitten 1700-luvulla on oikeasti hypätty aika nopeasti johtopäätöksiin. Täällä mun studiolla, a.k.a. mun himassa, ehti nyt vaihtuu päivä iltaan, mutta tarinatuokio jatkuu. Tää zombimummo-keissi on mun henkkoht-lemppari näistä. Lee Xiu-Fen oli yksin asuva 95-vuotias rouva. Ja yksi epäonnekas päivä hän oli kaatunut kotonaan ja lyönyt päänsä. Tästä sitten aiheutui vakava päävamma ja hän sitten menehtyi siihen. Päivää myöhemmin tää Leen naapuri oli tuomassa aamupalaa tälle vanhalle rouvalle. Mut kauhukseen löyskin Leen elottomana lattialta. Kaikista tökkimisistä ja ravisteluista huolimatta Lee ei herännyt millään. Ja pian tää naapuri sit huomasi, että Lee ei itse asiassa edes hengitä. Ja tässä kohtaa tää naapurista tuli lopputulemaan, että hänen on täytynyt kuolla vanhaan ikään. Mikä käy järkeen, koska Lee oli kuitenkin 95V. Tässä on kyllä yksi kohta tätä tarinaa, mikä on oikeasti vähän outo. Koska tämä naapuri oli kuitenkin huomannut, että tämä Leen ruumis oli yhä lämmin. Mutta ei soinut mitkään varoituskellot tietenkään päässä. Hän vaan funtsi siinä, että okei, tästä ei ole varmaan kulunut hirveän pitkä aika, kun tämä Lee on menehtynyt. Leellä ei ollut omaa perhettä, joten tämä naapuri perheineen sitten järjesti Leelle tällaiset hautajaiset. Lee siirrettiin arkkuun 2 päivää kuoleman jälkeen. Ja tässä kylässä on sellainen erikoinen tapa, että sitten tämä vainajan arkku kuuluu jättää sinne asuntoon pariksi päivää. Ja tämän 2 päivän aikana kaikki tutut ja läheiset voi sitten käydä jättämässä viimeiset terveiset ennen hautaamista. Tässä kohtaa oli kulunut noin viikko tästä Leen alkuperäisestä kaatumisesta ja onnettomuudesta. Ja naapuri tuli sinne asunnolle hakemaan sitten tätä arkkua hautausta varten. Ja huomasi sitten siinä samalla, että arkun kansihan on auki. Ja myöskään ruumista ei näkynyt enää missään. Hän heti sitten kävi hakemaan sieltä muita naapureita avuksi etsimään tätä varastettua ruumista. Mutta mitään jälkiä ei näkynyt missään. Pian joku näistä naapureista sitten tajus, että käydään hei kattoo vielä sieltä Leen asunnolta. Ja Lee löytyi sitten sieltä kokkailemassa keittiön jakkaralta. Kaikki nämä läsnäolijat oli siinä ympärillä ihan monttu auki, kun Lee vaan totesi, että joo, tuli nukuttua vähän pitkään ja nyt on kova nälkä. Ja siis kai sitä nyt on nälkä, kun ei ole 7 päivää syönyt. Mutta siis Lee pelastui puhtaasti sen takia, että heillä oli siellä kylässä tämmöinen traditio. Ja tää selkeästi tarvitaan muuallekin, että olisi joku vara-aikaa, että jos se ruumis herääkin. Mutta valitettavasti tässä kyseisessä kylässä oli käytössä tämmöinen toinenkin perinne. Ja sen johdosta Leen elämä vaikeutui huomattavasti. Nimittäin kaikki hänen omaisuus oli ehditty paikallisen tavan mukaan polttaa. Eli hänellä ei ollut sit enää mitään, kun hän heräsi näiltä nokosilta. Mutta ilmeisesti loppuelämä meni sitten kuitenkin ihan hyvissä tunnelmissa.
Mut nyt sitten nostaa vähän panoksia, koska tää keissi on näistä ehdottomasti hulluin. Ismail Azizi on tansanialainen mies, joka ei ole kuollut 1, 2, edes 3, vaan 6 kertaa. Kuulit oikein, tää äijä on siis oman ja paikallisten kertoman mukaan kuollut 6 kertaa. Ja joka kerta herännyt takas henkiin. Tämä tarina nousi pinnalle viime kesänä 2024, kun Afrimax teki hänestä lyhyt dokumentin. Mutta siis ensimmäisen kerran Ismail kuoli vakavassa työtapaturmassa. Hänet vietiin tapaturmapaikalta sairaalaan ja siellä julistettiin kuolleeksi ja vietiin ruumishuoneelle. Koko perhe oli jo valmistelemassa Ismailin hautajaisia, kun hän vaan käveli ulos sieltä ruumishuoneelta kylmissään ja palasi perheensä luo. Tässä tilanteessa häntä ei otettu mitenkään avosylin vastaan, vaan Ismailin perhe pelästyi niin paljon, että lähti juokse pakoon, koska he siis luulivat näkevänsä kummituksen. Ja niin mäkin olisin juossut. Pari kuukautta sitten insidenssin jälkeen niin Ismail sai malarian, ja hän vietti päiviä kotona kovassa kuumeessa. Lopulta Ismail sitten vietiin sairaalaan, jossa hän ikävä kyllä menehtyi. Mutta ei sentään pitkäksi aikaa. Mutta perhe pääsi tällä kertaa niinkin pitkälle, että hän oli jo nostamassa Ismailia arkkuun, kun hän yhtäkkiä heräsi. Ja taisi joku perheenjäsenistä joutui melkein itse arkkuun tästä säikähdyksestä. 3. kerralla Ismail joutui auto-onnettomuuteen, kun hän kolaroi bensarekan kanssa. Hän oli sitten koomassa sairaalassa, ja nämä lääkärit sitten ihmetteli, kun näki Ismailia, että hetkinen, eikö taas se sama kaveri, joka just kuoli täällä vähän aika sitten. Miten se on taas täällä? No ei mennyt kauaa, kun Ismail heräsi taas henkiin ja jatkoi vaan elämää normaalisti. Paitsi tällä kertaa kaikki oli jo muuttunut hänen elämässä. Nimittäin paikallista alkoi sitten karttamaan Ismailia ja piti häntä jonkin sortin noitana. Hänellä ei ollut enää mitään kavereita ja perhekin low-key pelkäsi häntä. Muut alkoi vähän pelkää, että tämä kuolema tuntuu seuraavanta Ismailia ja sen kanssa hengaaminen varmaan tuo huonoa onnea. Ja Ismail joutuikin sitten muuttamaan vähän niin kuin eristykseen muista. Yksin eläessään Ismail sitten alkoi viljelee omilla tiluksillaan. Ja yksi päivä, kun hän oli siellä pellolla työskentelemässä, niin hän sai purevan myrkkykäärmeeltä. Ja koska hän asui eristyksissä, niin kukaan ei päässyt auttamaan häntä. Jotenkin hän sitten onnistui raahaamaan itsensä sinne lääkäriin, mutta se oli jo liian myöhäistä, koska se myrkky oli levinnyt koko hänen kehoon. Hän nopeasti kuolikin sairaalaan päästyään ja siirrettiin ruumishuoneelle. Ismail oli siellä ruumishuoneella 3 päivää. Ja nyt oli jopa perhekin vakuuttunut, että tämä oli viimeinen kerta. Koska noissa aiemmissa keisseissä niin Ismail oli herännyt aika nopeasti kuoleman jälkeen henkiin. No paikalliset meni sitten hakemaan Ismailin ruumista sieltä kylmähuoneelta. Ja he huomasivat, että Ismail on hengissä sittenkin. Hän oli ilmeisen kylmissään ja nälissään vietettyään 3 päivää siellä ruumishuoneella. Ja tämä huoneen sattumusten sarja ei edelleenkään päättynyt Ismailin kohdalla. Koska 5. kerran Ismail kuoli tiputtua vessakuiluun ja hänet nostettiin sieltä kuolleena ylös. Tässä kohtaa te voitte jo varmaan arvaa, miten tämä meni, eli kyllä hän palasi taas eläviin kirjoihin. Mutta porukka ei enää tykännyt tästä ollenkaan. Nyt niin kuin homma oli mennyt ihan liian karmivaksi. Paikalliset oli erittäin pelokkaita ja ihan kypsänä tähän Ismailin juttuun. He päätti, että nyt on aika puuttua peliin. Että äijä on selkeästi jonkin sortin demoni ja nyt on lopetettava tämä henkiin heräämisen kierre. Ja hänestä on päästävä eroon lopullisesti. Ja jos nyt muistatte, että mikä on ollut semmoinen klassinen tapa päästä eroon noidista, niin roviolla tietenkin. Niinpä nämä paikalliset sitten saapui soihtujen kanssa Ismailin kämpille ja sytytti sen tuleen. Ja paikalliset myös piiritti tämän kämpän, ettei Ismail pääsisi sieltä pakoon. Ja logiikka tässä oli juurikin se, että noidasta pääsee eroon vaan polttamalla. Ja tästä noidasta oli erityisen tärkeää päästä eroon ennen kuin kellekään muulle sattuu mitään pahaa. Onneksi joillain oli kuitenkin vähän järkeä päässä, ja ne kävi hakemaan sen Ismailin ruumiin sieltä palavasta talosta. Ja hänet vietiin sairaalaan suoraan ruumishuoneelle. Musta tuntuu, että mä oon koko ajan tässä vaan toistanut itteeni, mutta arvatkaa, mitä sit kävi. Kyllä, Ismail käveli ulos sieltä ruumishuoneelta. Once again. Ja nyt perhe on sitä mieltä, että Ismail on vaan kuolematon. Ja Ismail ilmeisesti itsekin vähän pelkää, että hän ei tule ikin kuolee. Mikä on tosi kurjaa on se, että Ismail joutuu elämään täysin erillään muista syrjinnän takia. Koska paikallista ei uskonut edes tämän polttamisyrityksen jälkeen, että hän ei ole mikään noita. Ja itse asiassa käy järkeen, koska mulla tämä vaan vahvistaisi sitä uskomusta, että okei, kyllä se on noita. Se ei kuollut tähän polttoyritykseenkään. Mutta tosiaan hänen on ollut tosi vaikea elää tässä yhteisössä ja hän ei myöskään onnistunut saamaan töitä hänen maineensa takia. Ja mä en tätä ymmärrä alkuunkaan, koska mä heti keksisin ainakin 1 000 000 ammattia, mitä Ismail voisi tehdä. Joku pommien purkaja tai joku myrkyn testaaja. Ja siis ylipäätään hänestä pitäisi tehdä elokuva. Mutta voiko tämä tarina pitää edes paikkaansa? Pakko vähän kyseenalaistaa. No tämähän perustuu kaikkien näiden paikallisten kertomuksiin samoista tapahtumista. Että se on niinku useita henkilöitä, jotka konfirmaa nämä samat jutut. Mutta sitten voihan tietenkin olla, että nämä paikalliset on vaan keksinyt tämän jutun. Ismail itse selittää tätä henkiin heräämistä sillä, että hänellä on ollut isoisä, joka on myös kuollut ja palannut takas henkiin. Et ehkä tämä vaan kulkee heillä suvussa. Siinä ne nyt oli meidän elävät kuolleet zombi-ihmiset. Jotkut meistä on selkeästi sitkeämmin elämässä kiinni. Kommentoi alle, että olitko kuullut näistä keisseistä aikaisemmin. Ja tiedät sä ketään ihmistä, kuka olisi käynyt toisella puolen. Mun mielestä nämä on ainakin ihan super mielenkiintoisia juttuja. Ja hei, jos sä haluat lisää tämän tyyppisiä aiheita tai mitä vaan aiheita, niin saa ehdotella. Muista kans tykkää tästä videosta ja seuraa mun tiliä. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Bye!